Huomenta aamutallilta. Tänään meiltä löytyy ihan oikeeta vikaa taas. Tää on vuosimallin 19. 19 tommonen. Ranskalaiset vain lautasella kiitos mallia. Mutta hei, ei se autoa pilaa, että se on Ranskassa tehty. Se tekee sitä vaan oudon. Mutta tää ei ole niin outo konstruktio. Ihan perus peltinen kolmiotukivarsi McPherson ylhäällä. Mitään sen ihmeellisempää täällä etupää. Etupää on mallia kelluva jarrusatula. Ei ne ole niin AT-tyyppinen, mutta hyvin lähellä samaa. Hyvin on palojakin vielä jäljellä, ainakin sisäpuolella. Ulos ei näe tuosta raosta, pitää katsoa. Auto tuli huoltoon siitä, että valittaa kun kääntää pyörää, niin narisee, niin annetaan tuonne rauta. Ja miten se nyt sitten esittäisi? On se väliä se alapallo. Ei oo hondamainen tuenta niin yläpalloja. Mutta se on nyt väliä, niin tää on mallia. Toivottavasti tää saa paloiksi, niin mä saan pelkä pallon vaihdettua asiakkaalle, mutta se ei, niin vaihdetaan koko varsi. Mutta eikin se auta. Vaihto hommiin, mutta mukavan uusi auto, mutta ei näitä enää ruostesuojata niin kuin ennen. Tämmönen ihan hauska. Tää on tätä mallia, missä on se avain, tuommoinen kortti, mikä tuonne röörihin tungetaan. Mutta kiva se on tätä uuttakin kalustoa välillä ruuvata. Takaa löytyy vielä perinteinen rumpujarru ja mennään tänne alle, niin löytyy tämmönen perinteinen putkipulkka-akseli. Jousista en tiedä katkooko nämä. Näyttää vähän siltä ainakin tuo kulma tässä, että on vähän raju, mutta paha sinun sanoa tästä. Iskunvaimenen on pitkä kuin nälkävuosi. Menee ihan tuonne ylös asti. Kaareen asti, ettei tuo tuohon runkoon, joka on jännä sinänsä. Pönttökin on jo tuossa kunnossa, eikä kovin vanha auto, että 5 vuoden päästä tähän ollaan tekemässä pönttöremonttia. Putki ei ole minkään sortin ruostesuojattua. Tällainen peruspulkka-akseli. Tankki on muovia, täyttöputkikin on muovia. Se pienet jouset ja tämmönen perusrakenne, tämmönen halpa rakenne. En osaa sanoa mitä tyyppivikoja tällaisesta löytyy vielä, kun ei ole näitä. Ensinnäkään näitä ranskalaisia paljon tehnyt ja sitten, että tämäkin on niin uusi, ettei tässä vielä kaikkia näitä 30 vuoden vanhan auton tyyppivikoja tullutkaan. Ei vielä ole paikat bädäntynyt karkuun. Mutta tämmönen pikavideo tähän väliin. Tuli auto tähän pajalle näin, niin tehdään nyt tässä Siperian pajalla sitten. Sitten tämäkin alta pois. Vielä en oo selvittänyt mitä kaikkia tähän pitää tehdä, mutta ainakin tuon verran, että tuo alapallo tältä puolelta oli selvästi väliä, että pitää käydä toinenkin puoli vilkaisemassa. Ja aluksi epäilin yläpalloa, mutta eihän mä tiennyt, että tässä on tämmönen niin sanottu perustuenta. Toivottavasti tästä ei nyt tarvi kovin paljon purkaa pois, että kun en tiedä onko nämäkin epäkeskot tai onko ne pultinreijät niin isot täällä klunssin sisällä, että tämä pääsee heilumahan näin paljon. Tästä periaatteessa säädettäisiin kamperi. Että saa nähdä. Mitä meillä on ranskalainen tänään keksinyt, mutta ei tää nyt konstruktioltaan saa kuin ahdas. Ei oo vaikea, ahdas vain. Tuon saa tuolta alta käsin aika kivasti auki. Ja tuo toinen nyt voi olla vähän haastava saada auki tuosta välistä. Että pitää nyt toivoa parasta, että tämän tukivarren täällä saa pihalle. Ja toivottavasti ei joudu tekemään toiselle puolelle samaa hommaa. Ja tukivarteen tulee joku tämmönen, joka menee tänne runkoon jonkun värkin kautta tällainen. En tiedä mikä tämä nyt sitten on. Mitä ranskalainen on tähän miettinyt? Onko tää jotakin korinjäykistystä tai jotakin? Koiran luu on tämmönen pitää peruskolinoita sitten kun on väliä eikä lotise semmosia kummallisia ääniä niin kuin ne tuon kokoiset pienet nysät ja ihan hyvässä kunnossa tämä näin niin kuin muuten on, että ei tässä ole kuin savotta vaan edessä kun tuolta rupeaa purkamaan pois. Mutta ei mikään ole mahdotonta. Tänäänkin on kyllä kasattu joskus, niin kyllä nää nyt paloiksikin saa. Saa nähdä mitä tästä tulee. Paloja ihan hyvin jäljellä. Tää käydä tuo toinen puoli vielä purkamassa ja katsomassa mitä sieltä löytyy, mutta tämmönen yleiskatsaus
laitan sitten vaikka videon aiheeksi sen, minkä tämä auto oikeasti on. En mä oikein ole varma, mutta kun tää Renault Clio 19. Kaksovinen. Että tämmönen pikavideo tänään ja hyvin vähän tulossa kevät flunssaa, niin hyvin yksinkertainen vianselvitystyökalu. Vääntörauta, tai tämmönen tuurinahan tämä nyt on, mutta olisi nyt tuo vaikka vääntöraudalla tai rengasraudalla tuolta selvittänyt, mutta kummako ei ole katsastuksesta tullut minkään sortin, että eikö katsuri halunnut yhtään liata käsiensä, kun on vähän kokeillut tuota alapalloa, että ei ole yhtään edes viittänyt koskea tukivarta ja tuntua, mutta en sitten tiedä, tuokin on sen verran väliä, että se on siellä ollut jo pitemmän aikaa tuommoinen. Mutta hyvä, että asiakas ilmoitti ihmeen norinasta ja kolinasta, kun löytyy niitäkin ihmisiä, jotka sitten taas ajaa kaiken maailman kolinoiden ja vikavalo vilkkuu kuin joulukuusi koetaulussa, eikä siltikään tehdä yhtään mitään, kun moottorissa ei ole öljyä ja jäähdytinneistä on loppu ja kaikki vuotaa. Mutta ei tehdä yhtään mitään. Ajetaan siihen asti, että auto hajoaa ja sitten syytetään merkkiä tai korjaamoa. Että kaikkea maa ja taivaan väliltä löytyy, että tämmönen on onnekas tapaus, kun ilmoitti ajoissa, että mikä homma juoni. Mutta ei mulla tähän sen enempää ole sanottavaa, että Renault. Rellu, mikä rellu? Otetaan tuosta vaikka kuva. Nuo. Joo. Ei mitään. Työn iloa minulle ja hyvät huomiset sinne vaan, että kello on tuon verran ja tänne jo ehti päivän ensimmäinen auto tulla ja toinen on sitten jonossa tähän perään, että tämä nyt tuli tämmösenä. Tällaisena näin, mutta eipä siitä savotta huonone. Ruvetaanhan töihin.